vuoden kunniaksi Sebastian Tynkkynen teki videon Sipilän lahjapaketeista Suomen kansalle. Ja tästä suivaantuneena Vasemmistoliiton kansanedustajaehdokas teki videon Tynkkysen harhaanjohtamisesta. Mutta johtiko Tynkkynen harhaan? Hyvää uutta vuotta. Näin uuden vuoden päivänä väsyneillä silmillä ei paljon kannattaisi videoita nettiin laittaa, mutta sen verran ikävästi alkoi tämä uusi vuosi. Niin, alkoi tosiaan, juu. Kun huomasin perussuomalaisten jakavan täysin harhaanjohtavaa videota netissä maahanmuuton kustannuksista. Jaha, sulle tuli mieleen vain joku video, jossa puhuttiin maahanmuuton kustannuksista. Ehkä harhaanjohtavasti sun mielestä. No katsotaan, miten harhaanjohtavaa se nyt sitten oli. Ja muistakin valtion menoista, että oli pakko vähän nyt suhteuttaa ja korjata tätä videota. Siinä on niin paljon virheitä, ettei tiedä mistä aloittaa. Esimerkiksi nuorisotyökustannukset katetaan pääosin kuntien eikä valtionvaroista. Ja aika iso osa myös menee maahanmuuttajien kuluista kunnilta. Nuorten työpajatoiminta ja etsivä nuorisotyö. What? Miten tavallaan mahdollista, että tähän annetaan vähemmän kuin vastaanottokeskusten asukkaiden kätteen käyttörahaa? Niin edespäin, mutta se iso asia, mistä perussuomalaiset aina puhuu maahanmuuton kustannuksista, turvapaikanhakijoiden kustannuksista, niin se oli kyllä täysin harhaanjohtava kuva tämä. Toivottavasti kerrot sen meille, että mitenkä se oli harhaanjohtava. Reilu 100 miljoonaa, mistä he puhuivat, ja maahanmuuton kustannukset kokonaisuudessa valtion budjetissa ovat kyllä todella pieni osa. Okei, taisit halunnut siis käsitellä koko maahanmuutosta aiheutuvia kuluja. Se olisi ollut kyllä toisaalta ihan paljon mukavampi juttu, mutta Sebastian nyt siinähän selkeästi sanoi siinä videollaan, että mitä osaa maahanmuuton kuluista hän käsittelee. Tässä on valtion budjetti havainnollistettu, eri värit kuvaavat eri ministeriöitä ja jokainen palikka noin 500 miljoonaa euroa. Ja meinaatko ihan oikeasti, että nämä sun eriväiset leikopalikat on selkeämmin merkattu kuin tämä Sebastianin ihan numeroin merkatut pahvilaatikot, jotka hän kuitenkin kertoo videolla, mitä mikäkin on. Nyt on kyllä pakko olla jotain mennyt sekaisin. Ja nämä perussuomalaisten nostavat turvapaikanhakijoiden kustannukset ovat niin pieniä, että minulla ei niin pientä palikkaa ole, kun lapsi on vielä duplo eikä lego iässä. Ymmärsitkö sä nyt ollenkaan, että Sebastiani vertasi yksittäistä maahanmuuttoon varattua kulua muihin yksittäisiin kuluihin? Ja sä vertaat nyt tätä yksittäistä kulua kokonaisen ministeriön kaikkiin kuluihin. Niin kumpikohan tässä nyt ihan oikeasti johtaa ihmisiä harhaa? Kaikesta huolimatta oikein hyvää vaalivuotta. Välillä tuntuu, että politiikka on aika likaistakin, ihmisiä johdataan harhaa. Tuo ei ole kyllä oikein. Mutta tärkeää tässä maahanmuutossakin on huomata, että mitä esityksiä mikäkin puolue esittää. Tärkeintähän kaikille meille olisi, että maahanmuuttajat saadaan kotoutettua, heille opetetaan kieltä. Ei ole, kun tärkeintä olisi se, että jos he eivät tarvitse turvaa alkuunkaan, heidät kotiutetaan, ja sitten kun turvan tarve loppuu, eli esimerkiksi kotimaahan tulee rauha, niin heidät taas kotiutetaan. Se on tärkeintä. Että heidät saadaan mukaan tähän yhteiskuntaan kaikkia meitä hyödyttäviksi yhteiskunnan jäseniksi. Ei, kun me voitaisiin kotiuttaa heidät, jotta he voi lähteä hyödyntämään sitä omaa kotimaatansa, jälleen rakentamaan sitä. Ja valitettavasti tällä perussuomalaisten linjalla niin ei käy. He tekevät kaikkensa, että maahanmuuttajat syrjäytettäisiin. Ja vaikea nähdä, että kenen etu se on. Se, mitä perussuomalaiset ajaa, on kaikkien etu. Se on niiden maahanmuuttajien kotimaiden etu, kun nämä maahanmuuttajat lähtee rakentamaan niitä kotimaitansa. Se on suomalaisten etu, kun Suomessa riittää rahaa paremmin omiin tarpeisiin. Ja turvallisuus paranee, eli se on aivan kaikkien etu. Se on moro. Ja sitten olisi vielä tämä 127 miljoonan jättipaketti. Tän on kyllä pakko mennä sitten suomalaisille. Pakolaisten ja turvapaikanhakijoiden vastaanotto.